N-Y. T. Nyt. Se vaan no niin, kannot liivitti alea. Selvä. Kannut, eikö? Häh? Leaari. Kyllä minäkin laitan miten liivikilöitä. Hei, olet pelissä, et voi käyttää komentoa. Asia pohti. N-Y-T-Y. Joo, nyt! Sinä olet siellä. Niin siekin. Mikä on tämä? Kaikki on tämä sellaisella. Data, please, lisää. Kuppikahka PvP, kuppi PvP. Mikä se on? Kuppikannu. Kuppikannu, just se. Tätä kultaa mä enää lähde. Reksan! Sano vaikka. Ui Sandra! Älä minua! Mulla ei ollutkaan vielä tämmöstä rintapatsaria. Ei mulla ollut tämmöstä rintapatsaria. Hei, me kaffua lailla. No joo, jätkä pölli sen ja niinku lähti sillä jo. Heippa! Mua ammutaan. Mua ammutaan seinän läpi. Mä täällä ylhäällä. Lyö sitä. Tiputa se. Tee mitään. No se meni sinun puolelle! Sillä Timu Miekka Laava Miekkonen. Me ollaan rektauksen kaksi kakkaa. Mikähän? Mulla on tää Timu Miekka nyt. No. Kukkuu. Jätkä! Ai saakka, mikä tää on? Älä! Miksi sä näet tää ämpäriin? Mä näen sen nyt jo. Mä näen sen. Apua! Nytkö se alkoi? Ei! Miten se alkoi? Miten se alkoi? Kombo! Struumutappuka! Ei oo! Ei! Jei! Mailari. Tervetuloa Mailari. Kato nyt tuolla. Lyffi on täällä. Glyffyli. Herbertti Kala. Ja lukee chatissa ne. Tuu äkkiä nyt tänne pautiin. Katsotaan koska Mailari hyppää, koska tuli kumminkin tänne kaivarsia. Ei ai. Herbertti Kala. Miten se kiljotetaan? Jos mä mekän muutama alas. Jolo! Siellä lukee chatissa. Herbertti Kala. Terve, minä olen Pattaa hiljaa. Herbertti Kala. Sitten me ootellaan tässä. Tuossa on Paavo kissa, mutta ei Herbertti Kala. Paukissa Herbertti. Mistä me keksii nuo niin? Niin tuossa on Paavo kissa. Paavo kissa ja Herbertti Näetkö Kala. Paavo kissa? Herbertti Kala has been killed for combat.